aloitetaan omalta profiilisivulta. Haetaan tiedosto, yksityiset kuolleet löytyy. Yksi tapa on hakea täältä kohdasta perhe. Klikataan tuosta, avautuu alavalikko. Vielä päällimmäisenä on kohta luettelot. Siitä klikkaamalla tuo lista löytyy. Toinen vaihtoehto, jota voi käyttää kenen tahansa muunkin ihmisen sukupuvun tutkimiseen, niin on nämä numerosarjat täällä tilasto-osassa. Tuosta otetaan käyttäjän ylläpitämät profiilit. Klikataan tuota lukua, koska yksityiset on käyttäjän mahdollista tehdä julkiseksi, ei kenenkään muun. Klikataan tuosta, niin sitten saadaan tämmöinen lista tulostettua. Tämä on tämä pääsivu. Täällä on pienellä brändillä näytä työkalut tuossa pääotsikon alapuolella tai pääotsikon oikealla puolella vähän nimen pituudesta riippuen. Klikataan siitä, niin saadaan tämmöisen, aivan nyt mä sohlasin. Tämän näköinen muutos tänne on luettelon suodatus niminen otsikko ja siitä kun klikkaa suodattimet, niin sitten siitä alta löytyy kohta kaikki henkilöt. Seuraavaksi klikataan siitä, mennään pikkusen alaspäin, valitaan kohta kuollut ja nyt hiiri on oikealla kohdalla kaikki yksityisyystilat. Klikataan siitä, avautuu taas uusi ikkuna, mennään alaspäin kohta yksityinen, klikataan siitä. Nyt on tehty poiminnat, mitä halutaan, mennään alaspäin, päivitetään tämä ruutu. Ja kun se on päivitetty, niin lista muuttuu tämmöiseksi. Eli täällä on nämä nimet. Näiden nimien perässä olisi maapallon kuva tuossa. Semmoinen vihreä pieni pallo. Näkyy myöskin täällä kohdassa malli siitä. Sen takia, että se on se kohta, missä lukee tee tästä profiilista julkinen. Tuosta kun klikkaa, niin se teksti muuttui. Sinun on käynyt tee tästä profiilista yksityinen. Ja kun mennään tästä riviä, joka henkilön kohdalta klikkaa tuosta, mennään alaspäin ja klikkaa tuosta. Ja edelleen tuosta lista loppuun asti seuraten tätä nimilistaa täällä, että julkistetaan vain ne, joita on tarkoitus julkistaa. Jos menee vahingossa julkiseksi, kun ei ollut tarkoitus, niin ei muuta kuin palataan takaisin, klikataan uudestaan samasta kohdasta. Siinä lukee nyt siis teet tästä profiilista yksityinen, niin yksi klikkaus siihen, niin sillä on homma hoidettu. Mitä tämän vaikeampaa. Koko lista läpi vaan ja ainakin nyt ensisijaisesti ne omat lisätyt ja sitten ne muiden tekemät sinun ylläpitämäsi, niin ne voit julkistaa, jos niissä profiileissa ei ole muita tietoja kuin nimi, syntymäaika, kuolinaika. Jos on sitten jotakin arkaluontoista tietoa olemassa, kuolinsyysasioita tai vastaavia, niin sitten pidetään yksityisenä sellaiset harvinaiset poikkeukset. Vielä 2 vuotta sitten Keni teki kaikki kuolleet automaattisesti julkiseksi, mutta nyt on tämmöinen kummallinen muutos tarvinnut tehdä, vaikka uudet tietosuoja
lait, mitä nyt tehtiin silloin 2 vuotta sitten, niin ei koska kuolleita ihmisiä lainkaan. Siinä mielessä tilanteen ei olisi pitänyt muuttua yhtään miksikään. Tämä toimenpide kannattaa uusia ajoittain, koska tilanne muuttuu ja kaikissa yhdistämisissä voit joutua ylläpitäjäksi semmoisen profiiliin, joka onkin yhtäkkiä muuttunut yksityiseksi. Että ajoittain, riippuen omasta aktiivisuudesta, kuinka taajaan se kannattaa käydä. Mutta kumminkin silloin tällöin pitäisi tämä lista tarkistaa, ettei siinä ole yhtäkkiä kymmeniä tai jopa satoja yksityisiä, kun ei ole tarkoitus olla yksityiseksi tehdä. Ne kiusaa kovasti pelin toimintaa ja tarkoitus on tehdä yhteistä puuta, jolloin kullakin profiililla on vain yksi ainoa, tai kullakin henkilöllä on vain yksi ainoa profiili. Kaikki tiedot on siinä samassa. Kiitoksia.